Tää oli hämmästyttävä tapaus tää niin mä en tiedä, tää on ilmeisesti joku tämmönen urban legend-tyyppinen ratkaisu, mutta kun puhutaan kuitenkin keskimääräistä hölmömmistä ihmisistä, niin se saattaa olla ihan tottakin. Eli niinku Jope ja Ruonan suun Jope ja niin Virve Rosti olivat menneet kilpailevan laivayhtiön laivalla nimittäin sinne Infoon tekemään kuulutuksia pikkurepuloissansa, jotka kuuluivat muun muassa tällä tavalla, että tää on se nappi siis, mistä painetaan, ja tässä on se mikrofoni. Tää musiikka mallaa nyt sitä. Huono äiti, lapsi odottaa pääoven välissä. Matkustaja Krapulainen, baarit olisivat nyt auki. Insesti isä, Pallomeressä olisi nyt porukkaa.